Tervetuloa uuden videon pariin. Viime videolla päästiin siihen, että auto otettiin pihalle ja kävin itse asiassa heittämässä pienen testin, mutta en saanut videolle mitään ihmeellistä, koska kamera loppui. Ja nytten auto on takas tallissa. Se oli yhden yön tuossa pihalla, mutta sitten toi sääennuste näytti siltä, että lunta tulee ja on vielä pakkasta ja näin edespäin. Nyt tuli pieni morkkis ja otin se takas tänne sisälle lämpöseen. Aina kun tossa kun kävi ajelemassa, niin tää etupää on aika alhaalla nytte ja tää olisi ajatus nyt niinku nostaa ylöspäin, koska tälläkin hetkellä se aika pitkälti vähän makaa tossa. Ei se siis ajon aikana missään vaiheessa kiinni ota, mutta se pitää saada samalle korkeudelle mitä toi takapää on. Ja katsotaan, nostetaanko takapäätä kans vielä jonkun sentin verran, koska mä haluisin tännekin vähän isompaa rengasta ja sama myös tonne eteen. Mä en tiedä mikä näissä vanteissa oli viimeksi, että ne ei mahdollisesti mennyt tonne alle vai oliko se, että noi ei mennyt tähän alle. Jotain siellä oli sen suhteen ihmeellistä, mutta mulla olisi ajatus kokeilla, menisikö nämä kyseiset vanteet sinne alle eteen. Nämä oli muistaakseni vähän kapeammat, niin ne sais tänne sitten paremmin istumaan, koska tällä hetkellä tuolla on ihan jäätävä kova venykumi päällä ja mä haluaisin tänne vähän enemmän rengasta ja katsotaan miltä se näyttäisi, jos lähtisi niitä sovittamaan. Kävi hommaamassa tänne tallipuolelle yhden auton alle tulevat tommoset siirtodollit vai millä nimellä ne nyt onkaan alustat, niin joka renkaan alle, niin sitä autoa pystyy siirtämään täällä tallipuolella. Ja ensi talveksi olisi ajatus hommaa toinen setti kanssa, niin saa sitten molempien autojen alle ja pystyy sitten siirtämään hyvin auton niin kuin seinää vasten ja sitten on toisen autosuhteen enemmän tilaa, niin se on ihan järkevä ratkaisu. No niin, nyt on joka nurkassa toi siirtolautana ja alla ja katsotaan miten se tässä tallissa sitten siirtyy, miten helppo sitä olisi siirtää. Mä en tiedä vaikuttaako tää pinta mitenkään tohon, mutta kokeillaan. Sivuttaissuunnassa sitä ainakin saa liikutettu hyvin, mutta pitkittäissuunnassa vähän hankalaa. Mä en tiedä, onko tossa semmonen pieni kallistus kans ja totta kai nää nappulatkin nyt vähän sitten rajoittaa tai ottaa vastaan. Mut se on niinku tärkein, että näin päin se on helposti liikuteltavissa sitten seinää vastaan. Pidetään testissä noin ja sitten tsekataan, että hommaako markkiin kanssa. Vaihoin noin markkin alla olevat vanteet, tai ne mitkä oli markkin alla, niin ne on Chaserialla nytte ja ne passaa täydellisesti tähän. Tässä etuvanteita puoli tuumaa kapeammat verrattuna näihin seinällä oleviin nyt, mitkä siinä oli alla. Nämä on kaikki sama kokosi. Saa täältä edestä sillä lailla, että vanne ei ole ulompana ja rengastakin sitten pystyy olemaan tuossa vanteella. Ei ole mitään jäätävää venykumia. Nostin edestä sentin ylöspäin. Katoin nyt, että on korkeuden sillä lailla, että se on passeli. Nyt se näyttää tosi hyvältä, kun siinä on rengastakin päällä ja toi korkeus on tollanen hyvä. Ei ole liian kentässä. Takapää sama homma. Tänne taakse mä haluan leveämpää rengasta. Sitten se näyttää just siltä, miltä mä haluan. Ja tossa alla, kun on nyt noin siirtolautasta, niin oli helppo vaan siirtää tää sivulle. Pääs täältä sitten tunkkaamaan kunnolla. Eli ei tarvii sitten vekslailla niinku ajamalla, että täällä olisi hyvin tilaa. Ja tässä on nyt kans sama homma. Korkeus laitettu kohillaan ja tätäkin puolta täältä säädetty vähän ylöspäin ja se näyttää oikein hyvältä. Uudet renkaat vaan vielä metsästä tähän alle. Näiden vanteiden väri, tämmönen niinku vähän vaaleampi, vähän kiiltoa siinä, sopii tosi hyvin teippiä tuohon holoon. Voitte heittää kommenttikenttään mielipidettä, että miltä noin vaikuttaa. Mä vedin Chaseria vähän aikaa sitten kans tämmöisellä Alcantaralla noi paneelit. Ja nää on ton Mark 2 sisustan paneelit. Mä vedin nää kans nyt tosiaan tällaisella Alcantara-teipillä. Ja ne on niinku teipattu. Seuraavaksi nää laittaa tonne autoon paikolleen. Tosi hyvin sai vedettyä. Ja tää kuosi on paljon kivempi kuin se maalattu mustaksi,
mitä mä alun perin tää chaseri teen, niin tota, mä tykkään ainakin. Nää sisällä ja katsotaan sit miltä näyttää. No niin, vilkastais tänne. Ovipahveihin tulevat ne paneelit, missä on ikkunakatkaisimet, niin ne on vielä tuolla takapenkillä. Ja niitä mä en pystynyt vielä laittaa, koska tää menee maalauksen puolelle ja ovipahve ei ole vielä paikallaan. Katsotaan nyt valolla, niin tota, siinä on nuo paneelit vedetty mustaaksi. Kojelauta tässä on vähän tämmönen harmaampi, mutta ei anneta se häiritä. Täällä on tuo paneeli paikallaan. Siinä taas pieni askel siihen suuntaan, mitä tästä sisustasta haetaan. Otin tän Nardin ratin siitä irti ja tästä olisi ajatus toi keskiö vetää samalla kaavalla, eli siihen alkantraa pintaan. Se olisi uusi päivä. Tilasin tuosta Gredin suodattimen tuohon Mark 2 ja tänään saa postissa ja tänään laitetaan tää paikalle. Ajattelin myös, että voisi tuota chaserin noita levityksiä vähän mallailla. Tota, otan ne täältä tallin puolelta. Joo, otan tosiaan nyt vaan yhden puolen kylkipalat ja sovittaa näitä. Sitten kömmitäänkin tonne tallipuolelle. Lunta oli taas tullut ihan mukavasti tässä. Tuohon! Otin tosiaan nyt tän toisen puolen kylkipalat. Kokeillaan niitä halustavasti tähän, että saadaanko mallattua jotenkin. Mä en tiedä yhtään, että miten toi levike menee tohon, kun tota alkuperäistä pelti ei ole leikattu tosta, että saako sitä mallattua sille kunnolla, mutta lähdetään kokeilemaan. Otetaan noin muovit pois ympäriltä ja sitten teipillä vaan paikalleen. Siitä on nyt muovit riisuttu pois päältä ja sit seuraavaksi selvii, että joutuu kun nähdä paljonkin vaivaa näiden kanssa, että nää istuu tohon hyvin. Täällä toi ovipala ja sitten lähdetään sovittaa. Mä en nyt tosiaan ota mitään niin kuin listaa pois, koska tää ei oo nyt tän ajan hommia, vaan syksyllä kun tää auto menee seisontaa, sit ois ajatus lähteä laittaa näitä levitepaloja ja etulokarithan multa löytyy sieltä toisesta tallista. Niitä sitten sovitellaan ensi talvena. Mä oon niinku oikeesti positiivisesti yllättynyt, että miten hyvin nää niinku istukaa tähän ja mitään korimuutosta ei oo tällä hetkellä tehty. Siinä nyt näkee sen levityksen. 5 senttiä se levittää tätä. Ja joo, sitten kun nämä mahdollisesti on duunattu tänne joskus, niin uudet vanteet kattoo uusilla spekseillä, että ne tulee sitten tuohon kaaren luokse. Oli vaihtoehtona, että se on 50 milliä levittävä vai 75 milliä. Mun mielestä se 75 on liian semmonen pulleenmuotoinen, niin 50 milliset sitten tilasin. Silleen niinku snadisti joutuu katsomaan, että sais niinku linjat sopimaan, täältä menee aika hyvin, täältä myös, ei mitään moitittavaa. Tuohon tulee totta kai se lista, mikä on nyt tuolla alla. Ja täältäkin linja menee tosi hyvin. Tää takaata ainoastaan. Tää reuna meni hyvin tästä. Tää täältä. Niin. Katsotaan, miten paljon lähtee hifistelee. Saa se snadisti sitten tähän ajovallon linjaa. Mut ei ollenkaan niinku huono. Ei voi kyllä moittia. Ja, eli 10 senttiä yhteensä tuli se levitystä ja etumaiset oli sitten 2,5 senttiä muistaakseni per puoli, eli 5 senttiä. Sen näköiset ne sitten ois. Seuraavaksi sitten tänne se suodatin paikolle. Tässähän tää meidän suodatin on. Mä sitä tossa sisällä jo vähän kurkkasin. Tämä tonne paikolleen. Se on nyt siinä niinku paikallaan, mahtu oikein hyvin tohon. Ja sit on tämmönen oikein hieno joku pinni, mikä upotetaan sitten tohon noin. Nyt kaikki varmasti tietää, minkä merkkinen suodatin täällä on. Mut joo, se on siellä paikallaan, sopii oikein hyvin tonne toi musta kartiosuodatin. Kiillotustuotteet.fi kautta tilasin aikaisemmin tänne talliin valaistuksen ja
Mä en oo ehtinyt vielä tän kimppuun. Mä ajattelin, että nyt mä avaan ton paketin ja tsekataan, minkälainen on kyseessä. Kelasin, että tätä lähtis asentamaan sitten, kun tästä saa auton pihalle, niin on tilaa hyvin sitten tehdä. Jos teillä on mielessä päivittää valaistusta autotalliin tai ihan mihin vaan muualle, näitä saa eri kokoisia settejä ja näin edespäin, niin muistakaa kilotustuotteet.fi alennuskoodilla KEN10, saatte 10% alennusta. Muistakaa käyttää tuo koodi, jos olette tilausta tekemässä. Elikkä täällä on tämmösiä niinku palikoita ja näistä sitten kasataankin se niin sanotusti kuvio, minkälaista lähdetään hakemaan. Erittelen nää tänne lattialle. Muutama näitä on. Tilaa tarvii lattialla, kun tuota tekee. Sitten nää on nyt tänne adapteri, millä ne yhdistetään. Noin. Mä veikkaan, että mulla on vähän huono tässä nyt, kun autot edessä, niin mä en saa sitä tohon niin kuin levitettyä ja kasattua, niin mä laitan ne takas tähän pakettiin tässä vaiheessa. Ja tässä onkin sitten johdot, jotka tulee kiinni, ja nää yhdistetään sitten tonne, mistä saadaan virtaa. Ei sen kummosempi homma varmastikaan oo. Tää kyseinen lamppu sitten yhdistetään noihin adaptereihin ja sieltä ne sitten kytkeytyy toisiinsa. Katsotaan tätä tarkemmin sitten, kun tästä saa autoa pois edestä tonne pihalle, niin saadaan tuohon maahan sitten rakennettu ja kiinnitetty tonne kattoon. Kauheasti ei ole nyt Chaserin suhteen muuta. Uusia renkaita se vielä kaipailisi. Markisuhteen pitäisi laittaa akkulataukseen. Nostaa tältä puolelta toi kuskin ikkuna, ottaa toi ulko-ove kahva pois. Ja sitten nämä takavalot on nyt vaan mallailtu tänne, niin nekin ottaa vielä pois. Sitten on valmis maanantaina trailerikyytiin ja lähtee maalamopuolella. Tuossa tuli pari päivää taas lunta ihan kunnolla. Tänään kun ajo töistä kotiin, oli sulanut aika hyvin noi tiet. Oli ihan kuivaa, taas sai fiilistellä sitä, että oispa nyt vaan chaserin alla pääsis ajamaan ja näin. Heti kun on Mäntsälä suoralla, niin luulta vaan rupeaa tuiskuttaa. Mutta eiköhän se kohta puoli pari viikkoa, niin on varmasti tiet kuivat ja pääsee ajelemaan kunnolla. Meikä odottaa ihan innollaan.